Moi! Hei, tänään me laitetaan ruoaksi karjalanpaistia. Karjalanpaisti se on ollut meillä lapsuudessa semmoinen aika perinteinen niin kuin sunnuntai-lounasruoka, mutta itse tykkään kyllä laittaa sitä niin kuin arkenakin. Se on yksinkertainen ja helppo tehdä, mutta sen kypsennys vaatii aikaa. Itse tykkään tehdä sen hellalla, se on jotenkin helpompaa, mutta sä voit tehdä sen myös yön yli hauduttaen uunissa, jolloin se tulee vähän niin kuin itsestään. Karjalanpaistia, mä oon itse joskus pitopöydässä syönyt sitä ja siinä muistan, että siinä oli silloin pelkästään lihaa ja sipulia, mausteita, mutta mä oon itse oppinut siihen, että siellä on myös paljon kasviksia joukossa. Aikuisena kun mä oon ruvennut sitä reseptiä tekemään, niin mulla melkein aina on saman verran lihaa, kun on kasviksia kiinni. Näin siitä tulee niin semmoinen vähän runsas, ravitsemampi ja maukkaampi. Raaka-aineethan siinä on tosi yksinkertaisia. Mä tykkään käyttää tietenkin oman lihakaupan karjalanpaistilihoja. Näitä ihmiset meiltä hakee, erityisesti nimenomaan just tänään talviaikana. Meillä on hyvin puhdistettua naudan ulkopaistia, kulmapaistia ja porsaanpaistia. Ei ole kauheasti rasvaa, mutta mä en itse karjalanpaistissa kaipaa rasvasta lihaa, mutta sä voit käyttää myös rasvasempia osia, kuten esimerkiksi lapaa tai porsaan kasleria esimerkiksi. Et niin kun, käytännössä niin kun kaikki käy, mutta itse tykkään silleen, että se on vähän vähempi rasvasta lihaa. Kasviksena mä käytän lanttua, noin puolikas lanttu, puolta kiloa kohti lihaa, 2-3 porkkanaa ja 1 iso kautta 2 pientä sipulia, pari laakerilehteä, 5 maustepippuria. Se on siinä. Resepti on tosi yksinkertainen. Käytännössä sä vaan paistat lihat, laitat kaikki kattilaan, peität sen vedellä ja hauduttelet mureeksi ja kypsäksi. Lopuksi suolaa, tykkään käyttää vähän mustapippuria joukossa. Lähdetään katsomaan, millaista settiä tuli. No niin, karjalanpaisti olisi nyt muuten valmista. Tuus kattoo, minkälaista siitä tuli 4 tunnin ja 15 minuutin haudutuksen jälkeen. Erittäin hyvän näköistä. Niin kuin tuosta haarukalla, kun lihaa painaa, niin se murtuu erittäin helposti. Käytännössä se on mulle se mittari, että se on valmista. Testaan, että silloin kun liha on tarpeeksi mureita, mä sammutan hellan, laitan suolaa ja mustapippuria ja se on siinä. Yleensä mä nautitan karjalanpaistin muusin kanssa, keitinperunoiden kanssa, mutta myös välillä ihan keitetty riisinkerä. Mun mielestä toimii sen kanssa tosi hyvin. Ei muuta kuin toivottavasti tästä olisi jotain apua tai inspiraatiota karjalanpaistin tekemiseen ensi kertaan.